Mäkin haluaisin tehdä jotain tollasta. Uusi Risto Räppääjä elokuva. Eikö tämä voisikin olla Vincent Van Goghin lapsena tekemä työ? Kuulitko? Minä ehdotan, että Risto lähtee meidän mukaamme. Vincentin lapsuuden työksi väitetty teos on väärännös. Mitä tämä tarkoittaa? Yhdenkään räppäjän käsin ei ole koskaan napsautettu käsirautoja. Risto Räppääjä ja väärä Vincent. Elokuvateattereissa 9. lokakuuta.